Me ollaan siskokset Säkylästä. Mun nimi on Sofia. Ja mä oon Sandra. Me viljellään avomavihanneksia. Me ollaan luonnostaan huolellisia ja me jaetaan monia yhteisiä arvoja Lidlin kanssa. Kun asiakas ostaa Lidlistä meidän vihanneksia, hän voi luottaa siihen, että ne on tasalaatuisia, terveellisiä ja maukkaita. Koska siis hyvistä raaka-aineista syntyy myös maukasta ruokaa. Laatukriteerit on tosi hyvä juttu ja se on suoraviivaistanut meidän toimintaa tosi paljon ja selkeyttänyt. Voi sanoa, että Lidl on yksi tarkimmista oman alansa toimijoista. Lidl suhtautuu hyvin kriittisesti torjunta-aineen jäämiin ja tarkistaa niitä pistokokein. Asiakashan voi tarkistaa, kuinka tuoreen tuotteen hän ostaa katsomalla sen leikkuupintaa. Mitä tuorempi se on, sitä tuorempi tuote. Se kyllä mittaa sydäntä, kun kuluttaja on yhteydessä ja kertoo tyytyväisyydestä meidän tuotteisiin. Siitä tulee tosi onnistunut olla. Me ollaan onnekkaita, kun me saadaan viljellä maata kauniissa maisemissa ja luonnon rauhassa.